ajattelin, että sä saat reagoida voimakkaammin tavallaan kaikkeen, kun se on aika semmoinen hektinen elukka. Joo. Mutta ei se nyt sitten... Se ei sitä tehnyt. Ei. Eikä myöskään leikkinen, niin kuin mä sanoin heillekin, että mä en ole kyllä ikinä leikkinyt sellaisella pötköllä, taatusti se ei tartu siihen, vaikka se muuten tykkää kyllä omilla leluilla leikkiä. Se tykkää enemmän ihmisistä tällä radalla kuin meidän palomiesletkuista. No sosiaalisuudesta ei kyllä tarvitse kauheasti mainitakaan, että tähän on tosi sosiaalinen koira, mutta ei semmoisella mielistelevällä tavalla kuitenkaan, että hyvin miellyttävällä tavalla kohtaa ihmisiä ja koko radan läpi. Sitten lopussa lähtee jopa etäleikkiä luo, että vaikka lelu ei kiinnosta ja se leikki sinänsä ei kauheasti kiinnosta, niin se ihminen siinä kiinnostaa. Ja samoin aaveet. Se niinku heti hoksaa, että tää on vaan joku jekku, minkä ne on tehnyt. Noi on ihmisiä kuitenkin. Aktiviteetissa kun ei tapahdu yhtään mitään, niin koira on rauhallinen ja seurailee ja kattelee ympärillä. Et tekee semmoisen yhden lenkin siinä ja pissaa alussa, mutta se on niinku semmoinen tsekkaus paikasta ja sen jälkeen se niinku on hyvin seuraa ja katsoo ympärillään. Ei touhaa. Takaa, jossa ekalla kerralla ei lähe, mutta tokalla kerralla sitten lähtee jopa saaliin perään ja nuuskii sitä. Ei kuitenkaan ota suuhunsa. Uteliaisuutta kun katsotaan, niin etäleikissä tosiaan kun etäleikkiä on linjalla ja leikkii, kutsuu leikkiin, niin sitten koira tulee hänen luokseen. Sitten haalari kun räpsähtää ylös, niin siinä kun sä meet kyykkyyn ja kutsut koiraa, niin sitten se tulee siihen hyvin reippaasti. Että vaikka se on aikaisemmin ei ole näyttänyt kiinnostusta sitä haalaria kohtaan, niin kun sä kutsut, niin hyvin reippaasti tulee siihen. Ja samoin äänellä. Kun sä kutsut sen siihen, niin se tulee. Ennen sitä se on yleisössä. Siellä se yrittää yrittää saada huomiota yleisöstä. Ja aaveilla, niin siinä se menee suoraan, ilman minkäänlaista apua. Sitten kun katsotaan pelkoja, yritettiin vähän pelotella pientä näin sunnuntai-aamuna, niin haalari räpsähtäessä ylös, niin se tekee pienen väistöliikkeen, liikuttaa siis tassuja, mutta silloin katse kohti sitä haalaria koko ajan. Äänellä, eli räminällä, ihan sama juttu. Se tekee vähän suuremman väistöliikkeen, mutta sama juttu, että silloin koko ajan katse kohti sitä ääntä. Eli se joutuu ihan samoihin rukseihin. Sitten taas pelko aaveilla ei näy minkäänlaista. Se makoilee ja kattelee kyllä eniten ulisevia, mistä se ulina tulee autosta, mutta sit siinä välissä katsoo myöskin aaveita. Ei niinku minkäänlaista pelon näköä. Aggressiota ei olla nähty, ei kuultu, ei minkäänlaista tämän radan aikana. Jäljelle jäävät reaktiot on ne ohitukset, mitkä sä teet kahdesti haalarilla ja räminällä. Ja sillä haalarilla on yksi kiinnostus kohti sitä haalaria. Se käy nuuskasemassa siitä ihan juuresta vähän kerran. Mutta sitten taas äänellä, niin kun se on kerran sen suorittanut, niin te olette vaan kävelylenkillä. Ei minkäänlaista pelkoa tai jäljelle jäävää kiinnostusta ei näy siinä ohituksessa. Koira ei tartu esineeseen, eli emme näe sitä puolta. Ja laukauksissa, ihan niin kuin olisi kuullut laukauksia ennenkin, eikä välitä niistä lainkaan, eli ei minkäänlaisia reaktioita laukauksiin. Ei näköjään pelkää edes sitten varmaan uuden vuoden raketteja. Tai... Ei ole ainakaan vielä pelannut, se on vielä aika pieni. Joo, kyllä. Ei niin kuin ole vaikuttunut siitä millään tavalla, niin kuin, että ei niin kuin... Kyllä se tietää, mistä ne tulee, ei se kuuro ole, mutta ei se niitä pelkää. Joo. Eikä häirinny niistä. Kysymyksiä? Ei. Onks teillä? Yleisöllä kysymyksiä? No niin. Sitten ei muuta kuin MH suoritettu eikä saa uusia ja kiitämme tästä. Kiitos. Kiitämme tästä. Se on niinku kerralla poikki. Kyllä, se on selvitetty. Hyvää kotimatkaa.